Suomalaiset ovat huolestuneita ilmastonmuutoksesta, mutta omia elintapojamme me emme hevin muuta, emmekä usko naapuriemmekaan muuttavan. Tänään julkistetussa valtioneuvoston selvityksessä etsitään keinoja, joilla kansalaisten ilmastohuoli saataisiin muutettua teoiksi. In May 2008, Helsinki Energy, one of Finland's leading energy suppliers, planned to launch a website that would be a practical tool, helping to change the way Finland thinks about energy consumption. Vihreä sormenjälki-kampanja haastaa suomalaiset tekemään energiaa säästäviä lupauksia ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi. Kampanjaan liittyen halki Suomen kulkee pyöräviesti. Ihmiset voi tehdä tosiaan energialupauksia energianeuvoja.fi-sivuilla ja näin symbolisesti niin kuin auttaa meitä eteenpäin, että pyörät pysähtyy, jos ei ole tullut energialupauksia sinne sivuille. The web service turned energy promises into action, and consumers began changing their energy consumption habits. Hyvä juttu, että ne tekee sitä energialupausta ja tälleen ja yrittää torjua ilmastonmuutosta. Nyt on Pirjo mahdollisuus laittaa kehiin oma energialupaus. Mä en käytä hissiä, jos mä emme 3. kerrosta korkeammalle. Hyvä, pidetään mielessä. Vähän vaikea valvoa toisaalta. Mikä se sivu oli, missä voi tehdä näitä lupauksia? Energianeuvoja.fi. Täällä on näitä neuvoja ja lupauksia, ennen kaikkea mitä porukka on tehnyt. Täällä on muun muassa... Sometimes it rained in Finland. Yeah, very good, nice. Yeah, very good. The added value of print, TV, and radio coverage alone is estimated at well over 400,000 euros, more than double the originally planned media budget. But more importantly, Helsinki Energy put themselves back into the center of the energy consumption conversation and won the hearts of the entire country of Finland.